Tänään ruvetaan laittamaan tälle kesälle ekaa kertaa maata tästä läpi, tästä meidän ränniviritelmästä, joka rakennettiin viimeksi. Ja tosta olisi tarkoitus alkaa maita kaivamaan. Mutta sitä ennen niin lyön pumppuun vähän bensaa ja koekäytetään. Ja meidän pitää varmaan vähän hienosäätää kun katsotaan, että miten virtaukset tulee rännissä pyöriin. Mutta tervetuloa mukaan! Rännin virtaus täytyy aina tarkistaa silloin, kun ränni on just laitettu, koska siinä pitää hakea virtaus ja kaltevuus ja muuta sitten, että hiekka ei pakkaannu rikloihin ja kulta pääsee näin ollen tarttumaan hyvin sinne. Ja meidän nimi aloittikin siltä sopivasti pehmentämään maita sillä välin, kun minä touhusin rikloissa. Edellinen vuosi ollut äärimmäisen rankka tuon esikoisen sairastelun takia ja pysähdyin kyllä moneen kertaan siinä montulla vaan miettimään ja vähän niin kuin kokoamaan itseäni takaisin kasaan. Ja mikäpä siinä parempaa paikkaa olekaan kuin tuossa rännin ääressä vähän katsella luontoa ja kuunnella veden lorinaa. Kyllä se tuo mielen heikkous näkyy kehon heikkoutena nyt, niin pistettiin tauoksi vähäksi aikaa, tai no tuolla montun pohjalla kyllä näyttää olevan vielä tehoja, mutta itellä kyllä loppui niin jaksaminen. Kurkataanpa tänne riihiloihin, että mitä täällä näkyy. Onpas tummaa hiekkaa. Joo, aloitaanpa tätä alhaalta päin. Kurkataan nopsaa, että mitä täällä näkyy, onko täällä mitään niin semmoista heti silmiin pistää, ei ruveta hirveänä kaivelemaan vielä, kun tuolla on naula. Ne heiti itse se äsken sinne talteen, niin pysyykö se siellä? Tuolla, en tiedä näkyy, tuollakin on teille granaatteja. Aika paljon granaattihiekkaa näyttäisi tässä. Rautaa ei näy, isompaa vielä. Entäs tuo kulta, matto? No sinne ei kyllä. Näkyykö siellä mitään? Me en ainakaan huomaa. Ei se kyllä yllättäisi. Sen verran vähän vielä tuota maata laitettu. Ei perkele, ja se koivunoksakin oli just siinä. Täällä on aika lämmin. Se luvaa nyt melkein 30 asteen helteitä tuleville päiville. Tänään vielä ei ole parikymmentä, mutta kuumenee. Katsotaan vielä täältä, jos täältä näkee. Mikä tuo? Ei oo mitään. No, mut joo, pistetään jonkin sortin tauoksi nyt. Joo, tosiaan niin otettiin sieltä kuopan pohjalta tommonen pikainen koevaskaus ihan uteliaisuuden vuoksi. Mä ootin, että siinä on niinku 2-3 hengetöntä, mutta paljon sitten oli 5 tommoista näkyvää. Ja mut siellä oli, jos mä oikein laskin, niin 5 semmoista näkyvää ja 3 tai 2, 3, 4 semmoista aivan atomia. Että kyllähän ihan hyvä maa on tulossa. Kyllä tuota kehtaa kaivaa ainakin. Hyvä homma, jes. Joo, tämä kyllä yllätti tämä. No niin, täällä kaivuut jatkuu, tuossa pikku tauko petti, kun paskattiin se koevaska. Siinä oli tosi hyvin. Ja tosiaan niin vajainen, mulla on kova meininki tuolla, tai sitten ei oo. Mikäs nyt on? Ei tällä perkele jaksa. No, katoppa tätä. Tämähän kuule auttaa. Joo, jos tosiaan haluaa vipinää kinttuihin, niin kuivalihakundi.com Jomsa 10 koodilla sieltä tietystä tuotteesta vähän alennusta. Kannattaa käydä tilailemassa. Joo, sen verran
Minä olen rapakunnossa ja meidän ei jaksa, kun täällä on niin saatanan kuuma. Tosiaan lämpeni ihan pirusti. Ajattelin, että laitetaan ihan rehellinen tauko ja vähän kurkata, että mikä se on pelitilanne. No vähän. Tuo on muuten rautakivi. Eikö okei, ei olekaan. Mutta tuolla alla näkyy. Tuolla kiiltää tommonen. Saanko vesen sieltä? Tuossa. En mä tiedä näkyykö se piikkunen. Sisäpäälle. Hui. Paljon rautaa tässä välissä. Ihan älytä. On kyllä kuuma. Suoraan aurinko paistaa tähän missä ollaan. Näkyykö siellä kulta? Näkyykö? No ei mitään valtavia hippuja oo kyllä. Mutta kyllä tuo rautan määrä kertoo, että on siellä tavaraa. No niin, tässä kynsin tätä jutskaa vielä ja mietin, että eikö mukaan yhtään löytähän sitä yksi. Ja mä tiedän, toi todennäköisesti ei näy, mutta tuolla näkyy tommonen, olisiko tuo millin about kanttiinsa tommonen hitunen. Että ei se selvästikään tyhjää maata oo. Se on tuossa edellä. Oli vähän tuurisoita tuolta rihlosta, mikä vähän huolestuttaa, kun se on mennyt tuonne yli tuon maton yli. Mutta sinne se on onneksi uponnut. Joo, kyllä mitä löytyy. Alkaako jo? Ensi loppu. No niin, se bensiini loppui tuosta pumpusta. Sinänsä me voidaan tässä vaan tankata ja jatkaa, mutta kello on jo sen verran, että pistetään homma kasaan tältä päivää. Ja tuonne rihloihin nyt ei kyllä näe mitään, kun se tosiaan katkistuu ventulo yllättäen. Ne on täynnä jotakin ihan hirveää saissia, mutta otetaan tämä matto tästä kuitenkin irti ja vaskataan se. Niin saadaan vähän etiäisiä, että miten sieltä on tulossa tässä tulevien viikkojen aikana tuosta montusta. Melkein pysyy suoranakin. Laitetaan se näin, niin se ei mene hukkaan. Elikkä tässä meillä on tämä loppujutska, niin katsotaan mitä siellä on. No, onhan siellä. Jännä tuommoista punertavaa tämä kulta tässä mäessä. Normaalisti se on vähän keltaisempaa täällä. Mutta joo. Eihän siinä varmaan gramoina paljon, mutta se kuoppa on aika pieni ja sitten katsotaan tätä rauhan määrää, niin on kyllä rautapitoisuus tuossa sorassa aika korkea. Ja tässä on nyt vaan tuo spagettimatto, tai niin sanottu expamelti. Me nähtiin jo silloin aiemmin, että rihloihin menee osa, niin sitä ei tiedä mitä siellä on. Ja tuo vieläkin edelleen mulla on vähän tuntematon tuo expameltin sielun elämä, että ottaako se isoja hippuja vai mennäänkö ne suoraan rihlaan. No niin, joo. Siinä oli tämä päivä. Kiva kun olit mukana ja kattelit. Muistahan korjata tässä minun ympärillä näitä leijuvia muitakin videoita. Pääsin Ja ei mitään, nähdään seuraavalla kertaa. Moi!